Jessi, se muistaa ihan kaikkien synttärit. Siis kaikkien. Mihin sä oot menossa? No Harrilla on synttärit. Mä keksin, että me voitais järjestää extempore Jessille yllätyssynttärit. Kun sillä on huomenna syntymäpäivä. No niin, tullaan aikaisin paikalle ja yllätetään se. Vilja ja Derek, te hoidatte kutsut. Okei. Ja sit Kapu, sä hoidat suolaset. Ja Metsi, mä hoidan kuuma ilmapallon. How would you describe the race conditions today? It came heavy rain. Like from Esther's ass. It seemed like a very bad crash. My car started spinning. And now my head is spinning too. Like a tourist in Tallinna. Okay. What are your next steps? I'm gonna pull asses on the shoulder. In a disc. Hi guys. Hey, what's your number? My head is 292-32-094-T. T is like Tarzan. Nyt meillä menee firmassa niin hyvin, että me ollaan päätetty kehittää meidän brändiä. Ja me kehitettiin meidän yrityspalveluja tarjoavalle puolelle uusi nimi. MeDome.fi. MeDome. Nimen julkistaminen olisi siis 9. päivä. Sovittu, joo. Okei. No niin, päätös ryhmä selfie. Eli päivän viimeinen selfie.